Nyt on tullut aika tälle etuvedon ketjulle. Eli tästä rattaalta pitäisi viedä veto tonne etoakselille. Niin. Ensimmäiseksi pitää purkaa tästä vähän lattiapeltiä pois ja katsoa ihan kettingillä, että minkä näköistä linjaa sinne pitäisi alkaa veivaamaan. Noin. Nyt se on siellä vähän niinku mallillansa. Ja tähän mä ajattelin, että kun ne menee tässä niinku jalkatilassa, niin mä laitan ne menemään tällaisen profiiliputken sisään. Sitten ne on ainakin turvassa ja ne ei ihan hirveästi pääse hölskymään. Ja tää on kohtalaisen pitkä, niin ne pysyy vielä ehkä noiden rattaidenkin päällä. Elikkä nyt se päättyy tonne. Tänne pitää jonkunnäköinen kiristin laittaa tuohon yläpuolelle. Alapuolelle menee aika lailla suoraan. Sitten tänne taakke. Sama homma. Tähän yläpuolelle. Tähän näin. Ehkä tätä joutuu pikkasen lyhentämään jopa. Niin joutuu tohon noin yhden kiristäjän laittamaan. Niin sittenhän nämä menee jo aika lailla suoraan. Ja sen huomasin, että tuossa on yksi pultti, mikä jää tämän palkin taakke. Eli tämä pitää tehdä irrotettavaksi, että tämä voi tämän vaihelaatikon jossain kohtaa sitten irrottaa ja huoltaa. Ne pitää vähän ääntä tällaisella putkella, mutta mulla on siihen suunnitelma. Katsotaan, saataisiko me tonne sisälle jonkunnäköinen muovipinnotus. Eli tämän putken sisälle mä ajattelin laittaa tällaista, tää on niinku sähköputkea, PVC-putkea, mutta tämähän ei nyt ihan pelkästään tällaisena oikein tänne onnistu. Ja tää ketjukaan ei ihan, se just mahtuu menemään tuolta, mutta se ei ole ihan optimi. Ja mä ajattelin, että kokeillaan tällaista, kokeillaan tällaista pullistuskikkaa. Eli toiseen päähän mä laitan tulpan. Ja toiseen päähän mä laitan paineilmaliittimen. Näin. Ja nyt me laitetaan tää tänne sisään. Niin me voidaan lämmittää tätä kuumailmapuhaltimella. Ja samalla lyödään tuota paineilmaa tonne putken sisään. Niin se pullistuu, kun se lämpenee ja löystyy tää putki. Ja se pullistuu ton sisäkoon mukaiseksi.
näin se alkaa pikkuhiljaa neliöksi muotoutumaan tuolla. Täältä pitää muutamasta kohtaa vielä uudestaan lämmittää ja tyrkätä tonne turpoamaan, mutta tää alkaa olla aika kivan näköistä. Ja jos se vähän jää jostain kohtaa montulleen, niin toi ketju kyllä syö sen itselleen sen tilan, minkä se vaatii. Et siitä ei jää kiinni, mutta et se olisi niinku pääasiassa oikein muotoinen, niin se vähentää noita kitkoja ja kolinoita, mitä tuossa tulee. Ja tosiaan mulla tuossa kompressorissa ei ole painetta kuin pari paaria. Eli tämän pystyy pitämään ihan sormella tulppana, jos haluaa. Ja silläkin tähän onnistuu tulemaan reikä, jos se vaan lämmittää ja ei laita tonne putken sisään ja pullistaa, niin tän kyllä saa puhki. Mutta kun se on tuo putken sisässä, niin se ottaa tämän muodon aika kivasti. Ja näin. Nyt meillä on suht neliskanttinen sisusputki tonne teräsputken sisään. Täältä vaan pitää päistä sitten napsasta tää pyöreä osa pois ja sitten kun sen saa tonne paikalleen hitsattua, niin sitten lämmittelee tän pään ja taivuttelee nämä reunat tähän ympärille. Niin sitten se ei pääse liikkumaan edes takaisinkaan tuolla sisällä. No niin, ja nyt siellä on, tein tollasen ihan pienen kiristimen siitä samasta mustasta nailonitangosta, mistä nämä takapään kiristimet on. Niin sorvasin tonne sellaisen. Nyt vähän harmittaa, että laitoin tonne jo sen suolen sisälle. Kun nyt täältä joutuu hitsaamaan tämän kiristimen tähän, niin se voi olla, että se muuttaa muotoa se muoviputki siellä, mutta ei, sille nyt ei oikein voi minkään. Täppäin sen tuossa paikalleen ja koitan, että jos se ihan pienellä hitsillä niin ei muuttaisi ihan kauheasti muotoa, niin tuo ketju vielä rullailisi tuolla aika nätisti. Tänne taakke tarvii kans jonkunnäköinen kiristin. Ja noin, nyt siellä on takanakin tollanen tämmönen jousikuormitteinen. Aika jämäkäli jouseli joutui laittamaan tohon noin
Tuolla jousikuormitteinen vipu. Niin nyt kun tästä takakseli kun pyörittää, niin se pyörittää myös näitä. Oli tää rengas irti, niin tää pyörittää noita eturenkaita. Ja täällä edessä, nyt kun on nuo ketjut ollut tiukalla, niin tässä on liikevaraa ihan normaalin verran. Eli tässä nyt ei ehkä hirveän hyvin näy, mutta joku tommonen ylöspäin se ei ihan kauhean mielellään taivukaan. Se ottaa jo tuolta kiristintä vasten. Mut kyllä se, mä uskoin, että kun ne vähän ketjut kuluu ja venyy, niin ne alkaa antaa paremmin myöten myös tuohon etupään keikkumiselle. Mut ne on sen verran tiukasti tuossa rattaiden ympärillä molemmilta puolilta, että sitä ketjujen hyppäämistä en kyllä pelkää. Ne on aika tiukasti tuossa rattaissa kiinni. Joo, sitten seuraavaksi aletaankin vetämään noita käyttövipuvaijereita tähän näin. Mut joo, mä tein niistä vaijereista vielä oman videon. Ja laitan sen tulemaan ensi viikolla ulos. Joten siihen asti pysykää terveinä. Se on morjens.